Skumplakaisia. Niin. Nyt vedetään tästä kruunuin voittoon. Ilvon mun eri käyttäjän ei ole mukana, koska ei ole mukana Täällä mulla on. Niin, tästä tulee Meidän touhut päästä 100 leikkiä. tai tonni. 100. Okei, 100. Mutta eikö sit saako 9 tonnia euroa? Joo. Me saadaan 5 varttia. Ehkä vartin me näytetään tätä ja ei. Tässä. Ja välinen pui. Ei. Ei visataan. Kannattaa mennä näin. Niin. Ihan helppoa. Ei. Mä käytin yhtäkkiä sin. Siis mä hävisin. Mutta Mä katsoin sun. Menkää kattoo tuonne kommentti, laittakaa tästä tykkäys ja tilatkaa. meet? Laittakaa tykkäys ja tilatkaa kanava. Tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Joo. Ja menkää tonne alareunaan. Siellä lukee. Ämmis. Ostakaa. Ei ostakaa kun. Tilatkaa se kanava, se on mun kanava. Lukas tekee yhteistyötä Eemi 15 eikä mä. Jos ette usko niin. Mutta te voitte uskoa, jos te kuulette tän napsahduksen. Pappa, onko se papana? Muut. Onko se puki? Onko se te? Rouva tai iso?
päästiin sukkelosta. Joo, tein se tempu. Mitä vitsi? Oli aika hyvä peli. Kuinka pitkä me päästiin? Jotain. Roundi 20. Joku roundi 20. Joo, me tehdään tässä video. Joo, tässä ollaan 5 minuuttia. 5 minuuttia pelattu jo Stumblea. Aloitettiin just äsken tekee sitä videoa. Tehtiin 2 minuuttia sit. Mä menin eilen mopoille mukaan. Niin, se meni nopealle crossimopolla. Niin. Looma crossimopolla. Juksattiin vähän. Ei oikeesti. Mutta tästä tulee hyvä peli. Tää oli tämmöinen. Wow. Tässä ei saa nyrkkeillä. Niin nyt. Minuutti 11. Niin mäkin. Tuolla viestin tuki koko aika me hävitään. Mitä vitsi? Miten mulla on tää? Mulla ei oo tätä ollut. Oh. Sä sait tän 22. Oh, se ei. Mä luulin, että se oli joku paistinpannuheitto. Joo, sai sen. Tiedätkö mitä? Se ei tee mitään. Sille ei pysty tehdä mitään. Joo, tässä tehdään live. Varmaan 3 tuntia vaikka. Ei me tehdä. Tehdään live. Please tehdään. Me voidaan tehdä niin kauan. Sit bännätään ulos. Putki bännätään. Mä oon 2 minuutista. Nyt on bännätty. Niin. Mä pelasin eilen Minecraftia. Mä tein 3 taloa ilman mun luova tilaa, niin. Mun kaveri sanoi joku Väinö sanoi vaan. Creative. Se on luova. Miksi et on temppu? Joo. Mitä se sitä päällä? Älä nyt. Anteeksi. Tää.
otin tonni. Sit mä nykkäsenkin babystä. Mä nykkäsin sun perseeseen. Muistan joo. Älkää matki mua. Älkää matkiko mua. Come on, baby. Kuka sanoi äsken come on, vauva? Ei se on nyt teidän yksi. Ei, melkein. Ei huono. Aika pitkällä. Aika paskaa. Ei, älä kiroile. Anteeksi, älkää matkiko. Mitä baby? Come on baby. Me pelataan 5 matsia ja sitten 600 matsia. Pieni matseja. tulee tänään. Näytetään meidän koodi tällä viikolla. No, meidän... Ei kun meidän... Pääsykoodi puhelimella. Niin. Ei todellakaan. Ei, just se siinä. Sitten joku vaan ottaa se ja siinä niin. Se poistaa mun stumman. Voi poistaa. Se voi poistaa. Se ottaa mun kaikki... Jos sä rikot sen Jos mä rikon sen tyypin, niin mä annan sen sille perseeseen. Jos mä teen sitten... Mut en mä teen tästä. Hello bro, Peppu! Hello progress. Onko sä Hello bro, Peppu? Neljä matsia. Vitsi, mä oon siellä kauan.
No tehdään vielä 5 matsia. Tehdään 6 matsia. Joo. Ei kun 100. Ei kun tehdään 50 veiviä saakka. 50 veidin. Tai toi 10 asti. Jos me päästään 10, niin mä teen tempun. Näetkö sä? Onks mä edes tummas? Oot. Tiedän, että sä oot tummas. Mä näin, koska mä kurkkasin. Nyt sä oot. Onks mä nyt tummas? Oot. Koska sä oot tumble babies. Koska sä oot tossa. En oo. Täällä on pakpaa. Ei nyrkkeillä, mä vähän temppu. Ei kun 6. Ei kun miksi et niin paljon nyt? Tehdään vielä 3 matsia. Mä en jaksais. 2. 2 lisää. Nyt pelataan ihan täysin. Ei tehdä kummallekaan mitään. Ja tehdään temppuja. Ei. Muuten me ei. Saan mä tehdä yhden Ei kerran? tehdä temppuja. Mä, Siis sit kun on pakko. joo, jos tulee vaikeat paikat. Sit ei pääse. Jos ei pääse. Hello, what up, baby? Hello, what the fuck, Come on, baby? Spider-Man. Come on, baby. Kas. Come on, baby. Mun kaverin nimi on Mä vedät sitä turpaa. Kai, jos se tekee, mutta minäkin teen. Teen, jos minä haluan. Koska tämä on minun baby. Joo. Ota melkein. Ei vielä. Mä unohdin. Niin jo vielä 1 matsi me pelataan. No, ei voi mitään. 2. 2 on kiva. 5. 2. 5. Sanotaan koko aika 2. Miksei 2, 4, 5? 8. Joo. Koska Mä jaksoin, mut silti on pakko pelaa, koska kai me tehdään video. Pelata ja pelata ja pelata ja pelata. pakko pelata, koska sitten ei oo Saa. niin helppoa. Niin sit oppii kaikki temput ja kaikki. Niin. Sitten on helppoa tehdä, jos hävii jossakin, niin hävii, niin sitten ei. Niin, mutta silti Niin tietokoneen mä tein joku helppo. Wow. tiedättekö, ja minä. Päällä. Mä tein sen temppu vaan reunassa ja sit mä menin joku. Sit mä tipuin alas ja sit pikkiä tiput ylös. Mä tein sivusta.
mä teen sen tempun. Joo. Jos me hävitään, niin ei se ole. Oh, melkein. Se oli aika hyvä. Oli. Silti mä osaan sen välillä. Joo, mun nimi on Vilu. Mun nene on Tukkonenä. Älä vielä 2. Ei. Joo. Please. Please 2 vielä. 1 vielä. 2. Tän jälkeen 1. Joo. Jos me tehdään vahingossa temppu. Ei tehdä. Jos pitää tehdä. Niin. Joo. Mä yritin tehdä sitä temppu. Hävii 100. Koska me päästiin silloin 100. Ronaldo voi. Baby boy on iso maapeli. Nyt ei noudata. Joo. Jotkut nyrkittää. Onko se potku? Sä menet seinän läpi. Siitä sai. Mä nyrkkän. Älä please. Älä. Älä. Mä tein noin, jos sä pussaat. Oli. Vipas tehdään. Sopiiks tehdä? Please tehdään. Mä tein Mä tein Jos tulee 2 kertaa se sokkelo, mä teen 3 kertaa myös sokkelossa. Eka mä teen ja sit sä teet. Joo, koska Mä nyt tein. Mä teen vaan reikin. Mut voidaanko vielä 3? Ei kun pelataan nyt vaan 1. Joo. Tää tää video loppuu ihan tän videon lopussa. Niin. Te näette tän videon huomenna sitten. Jos te ette saa tänään katsoa TikTokia. Et sä ollutkaan kipeä muutenkaan. On. Mulla on enää ja mulla on vähän yskä. Sun housus on huomenna yskä. Anteeksi. Jes, nyt mä pystyn.
hävisin. Niin, mä vähän sekoilin. Mutta tää on vimppa. Sopiiks? Katsojat, tää loppuu ihan tän jälkeen. Tää yhden matsin jälkeen. Ja se on moroset. Pakko päästä sopimaan. Jos ei päästä sopimaan. Mitäs me päästään rautin 100? Nyt se olisi 50 olisi meidän tavoite, mutta... Niin. Mut voidaan päästä vielä. 22 oli meidän ennätys, nyt yritetään. Jos ei päästä, niin sitten se 22 oli meidän ennätys. Niin, tuota kun meidän pitää muutenkin tehdä. Koska sä teit mulle niin. Kyllä jos nyt Ei enää ole. Mä olin nyrkkäsemässä. Mä luulin, että puhutaan. Hyi vitsi toi. Miksi toi pyytää toi joo koko ajan? Toi on hieno temppu. Mut se oli ujusikko. Sno. Pika. Tulee joku. Tämä video taisi olla tässä, olisi moro. Moro.